Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on ollut yksi kysytyimmistä videoista viimeisen ehkä parin vuoden aikana, nimittäin säästövinkit opiskelijoille. Mä aion kertoa oikeasti toimivia vinkkejä ja mä aion myös itse näyttää ja tehdä ne, jotta sä näet paljon sä voit säästää. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Anyfinin kanssa, jonka sovellus auttaa sua parempaan talouden hallintaan. Ensimmäinen vinkki on, että kilpailuta sun vakuutuksessa. Vakuutusyhtiöllä on käynnissä niin kova kilpailu koko aika, että jollain vakuutusyhtiöllä on jossain kohti vuotta aina tarjouskampanja menossa. Vakuutukset kannattaa kilpailuttaa joka vuosi, koska lähes aina sä saat sitä hintaa tilattua vähän alaspäin. Ja rehellisesti, muistatko sä ees, että mitä kaikkia vakuutuksia sulla on ja missä yhtiöissä, koska mä en muistanut ennen kuin mä lähdin kilpailuttaa näitä. Tällä viikolla mä oon kilpailuttanut kaikki mun vakuutukset ja se ei ehkä ollut niin helppoa kuin mä olin kuvitellut, vaan on ollut aikaa vievää, mutta todellakin kaiken vaivan arvosta. Eka mä kirjasin ylös, että mitkä vakuutukset mulla on tällä hetkellä missä yhtiössä. Ja suurin osa näistä mun vakuutuksista ei ollut mun nimissä, vaan mun äiti on maksanut jotain, Ella on maksanut meidän kotivakuutusta, joten nyt on korkea aika aikuistua ja ottaa nää mun nimiin. Yhteensä näistä tuli hintaa 624,49 €. Se on aika kova hinta, johtuu osittain siitä, että mun sairasvakuutus maksaa paljon, koska mulla on niin paljon loukkaantumisia ollut kehossa. Ja mun matkatavaravakuutus on kallis, koska mä matkaan yleensä kaikkien näiden kameroiden kanssa ja mä haluan, että ne on vakuutettuja. Mä aloitin tekemään vakuutusyhtiöiden sivuilta erilaisia laskureita. Sinne voi täyttää omat tiedot ja se antaa arvion siitä hinnasta. Ja sit mä kirjoitin ne ylös Exceliin. Mä tajusin kuitenkin nopeasti, että toi on aikaa vievää laittaa jokaisen vakuutusyhtiön sivulle kaikki samat tiedot. Joten mä kirjoitin yhden mailin, johon mä kirjoitin kaikki mun vakuutukset, mitkä mä haluisin ja kaikki mun perustiedot. Ja pyysin, että vakuutusyhtiöstä ne henkilöt lähettäis mulle tarjouksen tai soittais mulle ja kertois, mikä se hinta on. Tää nopeutti mun ajankäyttöä huomattavasti. Kun mä olin kirjoittanut ton mailin, niin mä lähetin sen eri vakuutusyhtiöihin ja ei aikaakaan, kun vastauksia alkoi tulla sekä mailitse että puhelimitse. Joo, eli 125,50 €. No, mä oon oikeastaan kilpailuttamassa kaikki mun vakuutukset, eli onks tää paras hinta, minkä sä voit mulle antaa. Kiitos paljon tarjouksista. Mä pohdin vähän tätä asiaa ja palaan sulle. Hyvä. Jes, kiitti, moi. Kannattaa myös selvittää, miten se vaikuttaisi sun hintoihin, jos sun pankki- ja vakuutusasiat olisi samassa yhtiössä. Yleensä nämä vakuutusyhtiöt antaa keskittämisalennusta, eli mitä enemmän vakuutuksia sä otat samasta yhtiöstä, sitä enemmän alennusta sä saa. Näistä kaikista vaihtoehdoista mä valitsin OP:n, koska siellä oli tällä hetkellä mun hyvin toimiva sairasvakuutus ja mä sain parhaan alennuksen nuoriso keskittää alennuksen, joka oli 24%. Uusi hinta kaikilla vakuutuksilla on nyt 522 €, eli mä säästin 102,49 €. Tai mun läheiset säästi, koska mä siirsin nyt kaikki mun omiin nimiin ja mun hinta vähän nousi. Kun mä keräsin näitä säästövinkkejä, mä voin pohtia mun rahan käyttöä vähän syvällisemmin. Mihin mä käytän rahaa, mihin mä en käytä rahaa, miksi mä säästän ja mitä hyötyä siitä on. Mä kysyin tälle videolle haastattelua Maarit Lassanderilta, joka on taloudellisen hyvinvoinnin ammattilainen ja kirjoittanut muun muassa kirjan Rahaviisaus. Ensin mä kysyin Maaritilta, että tekeekö raha onnelliseksi. Ja tutkimuksen mukaan se ei tee sua onnelliseksi sen jälkeen, kun sulla on se tietty tulotaso. Jos ajatellaan kuukausipalkan tasolla, niin siihen 6,000–7,000 asti, niin se tekee ihmisen tutkitusti tyytyväisemmäksi. Mutta sitten sulla voi olla tietenkin jotain muitakin tavoitteita, että ehkä sulla on joku sellainen visio siitä, että mihin sä haluat sitä rahaa käyttää, ja jotain sellaista, mikä on sulle tärkeää elämässä. Niin siinä tapauksessa kyllä sä voit saada hyvinkin siitä sellaisia niin kuin tyydytyksen tunteita, että hei, että mä oon menossa sitä mun tavoitetta kohti. Toinen vinkki on, että kilpailuta sun puhelin ja nettilasku. Tätä mä en ole koskaan tehnyt, mun äiti on ollut operaattori jo töissä, eli mä oon saanut sieltä henkilöstöalennusta, mutta nyt mä asun omillaan, mä oon opiskelija, on korkea aika etsiä mulle se paras tarjous. Mä tulin just kauppakeskukseen, nyt mä aion kävellä tonne, täältä löytyy kaikkien operaattoreiden myymälät. Kerro mikä mun asia on, että mä haluan löytää parhaan mahdollisen tarjouksen ja sitten ostan toivottavasti paremman liittymän. Yleensä pelkästään se, että sä vaihdat uuteen operaattoriin, saa sen sun vanhan operaattorin antamaan sulle paremman tarjouksen. Ja ne ei arvosta mitenkään sun kanta-asiakkuuttas, vaan ne tarjoaa näitä parhaita alennuksia ja tarjouksia vaan uusille asiakkaille.
kun nykyinen liittymä maksoi 27,90, mä sain 4 operaattorilta tarjouksen. Halvin niistä oli Moi Mobiili, mutta siinä oli huonoimmat ominaisuudet. Sekä DNA, Elisa ja Telia, kaikille ihan sama hinta, mulle tarjous 19,90, mä valkkasin Elisan, joka mulla nyt oli jo. Mutta kun mä kilpailutin, niin mä sain käytännössä saman liittymän, mutta 8 € halvemmalla. Jos sä maksat myös itse sun sähkö- ja vesilaskun, niin kilpailuta ne. Vaikka ne olis pieniä summia, miten sä saat sitä hintaa alemmas, niin niistä kasvaa loppujen lopuksi aika iso summa per kuukausi. Mä sanoin Martille, että välillä mä oon mun mielestä jopa liian pihi siitä, miten mä käytän rahaa. Esimerkiksi Ellalle kukkakimpun tai kahvin ostaminen tuntuu täysin rahan tuhlaukselta, vaikka sitähän se ei oo. Ja tähän mä kysyin Martilta vinkkejä. Sitten sä voit miettiä vaikka, että voisiko olla 2 tiliä, että sellainen, johon sä pistät vaikka rahaa sillä ajatuksella, että tää on mun hubitili. Että tästä mä voin ottaa rahaa ja tällä tilillä mä voin maksaa ilman mitään syyllisyyden tunteita, koska mä oon suunnitellut sen. Että tästä mä voin ostaa sen 5 € laten ilman, että mun täytyy kauheasti sitä miettiä. Ja sit sulla on erikseen se säästötili, niin kun, että missä on sit oikeesti ne sun rahat, mitä sä et halua tuplata. Kolmas vinkki on kuukausitilausten peruminen. Tästä mä oon puhunut myös aikaisemmin videolla. Kun sä tiedät, mihin ja kuinka paljon sä kulutat, niin on helpompi nähdä, että mikä ei ole välttämätöntä. Mutta tällä videolla mä keskityn nimenomaan näihin kuukausittain ja vuosittain uusiutuviin palveluiden tilauksiin. Tän sä voit tehdä kirjautumaan sun oman pankin sivulle ja katsomaan sieltä viimeisen kuukauden menot. Tai sä voit käyttää Anyfinin fiksua taloudenhallintasovellusta ja sieltä löytyvää tilaukset-palvelu, josta sä saat yleiskatsauksen sun kuukausittain toistuvista tilauksista. Katsotaan mitä muut löytyy. 19,92 € per kuukausi. Ei katastrofi, mutta se on vuodessa 240. Ella, mä peruutan Disney Plusan. No niin, tehdään Ellan puhelimelle ihan sama juttu. Okei, nyt selvii Elli. Sitten kenen kanssa olet yhdessä? 6,49 € pelkkä Spotify. Mä olisin kuvitellut, että on paljon enemmän. No ei kai siinä sitten. Mä suosittelen, että sä irtisanat kaikki, mitkä sulla on, koska sit kuukauden päästä sä ainakin näet, että mitä sä tarvitset, ja todennäköisesti sä et tarvii kaikkia, vaikka sä niin ajattelet. Tää koskee kaikkea HBO, Spotify ja Netflixistä äänikirjapalveluihin, ja varsinkin jos sulla on jotain fyysisiä, esimerkiksi lehtitilauksia. Kohta näitä striimaus- ja kuukausittain toistuvia palveluita on niin paljon, että niistä menee ihan uskomattoman iso siivu joka kuukausi. Ja sit jos sä oikeesti tarvit jotain, niin todennäköisesti sun kaverilla on jo se. Mä käytän tällä hetkellä mun näidin Netflixiä, Spotifyta, Ellan, Adobe-tilausta esimerkiksi Lightroomiin mun kuvien editoimiseen, mut sit toisaalta ne käyttää mun Disney Plusaa ja Nextory. Neljäs vinkki on, että automatisoi sun säästöt ja sijoitukset. Äsken mä puhuin siitä, miten eri palvelut ottaa automaattisesti sun tililtä joka kuukausi rahaa. Mitä jos vaihtoehtoisesti sä ottaisit itseltäs säästöjen rahaa, ilman että sä huomaat sitä joka kuukausi automaattisesti? Sun oman pankin sivuilta sä voit helposti automatisoida jonkun tietyn summan menemään säästöön tai vaikka indeksirahastoihin joka kuukausi. Opiskelijoille tyypillistä on se, että tuloja on vähän, mutta silti kaikkia kannustetaan säästää ja sijoittamaan ja nuorena. Mä kysyn Maaritilta, miten tähän ristiriitaan kannattaa suhtautua. On ihan hyvä, että on se pieni paine siellä, että jos sitä ei olisi, niin se voisi olla, että elämä menisi vähän liiankin huolettomaksi jossain niin kuin tilanteessa. Mut sitten toisaalta niin kun mä ajattelen, että sen huolettomuuden ei välttämättä aina tarvitse liittyä siihen rahaan. Että se voi olla niin kuin jotain muutakin. Ja jos sulla on niin kuin sellainen tunne, että sulla on raha-asiat aika hyvin kondiksessa, ja sulla on esimerkiksi käytössä tällaisia niin kuin työkaluja, että sä käytät vaikka sitä sun hubitiliä, ja sulla saattaa olla jotain tällaisia, että sä mietit vaikka sun hankintoja, että sä oot vaikka miettinyt, että okei, että jos mä käytän 100, niin mä mietin vaikka yhden päivän ennen kuin mä niin kuin tavallaan teen sen hankinnan, että sulla on sellaisia niin kuin jotain juttuja, jotka vähän niin kuin automaattisesti toteutuu. Mä ajattelen, että se huolettomuus syntyy enemmänkin siitä, että sä voit sitten niinku unohtaa sen. Että niinku sun ei tarvitse ihan koko aikaa murehtia sitä, niinku, et no, että niinku, et pärjäänkö mä tai onko tämä nyt tasapainossa, kun sä tiedät, että se on tasapainossa. Että sitten sä voit tavallaan niinku antaa itselle enemmän vapauksia. Että parhaimmillaan rahan käyttö on sitä, että sä annat itselle vapautta.
Ja silloin kun se on hallinnassa, niin se vapaus on sitten niin kuin mahdollista. 5. Pyri eroon kulutusluotoista. Mikä on kulutusluotto? Se on luotto, joka auttaa sua ja mua kuluttajia ostamaan jotain nyt, mutta maksamaan siitä vasta tulevaisuudessa. Se voi olla luottokortilla tai osamaksulla ostamista. Mä esimerkiksi kerran nostin puhelimen osamaksulla. Se olisi maksanut 1 200 €, mutta mä maksoin siitä 2 vuoden ajan noin 50 €. Mutta näissä piilee se vaara, että se hinta ei enää olekaan sitten se 1 200 €, vaan se nousee, koska siinä kulutusluotossa tai osamaksussa on korko. Luottokortio ja osamaksu on todella helppo maksaa, mutta todellinen vuosikorko näissä kulutusluotoissa voi kasvaa ihan huimaksi. Ja moni ei tajua, että jos ne ottaa vaan kulutusluottoja toistensa perään, niin voi oikeasti joutua ongelmiin, koska ne maksutaakat kasvaa niin isoksi. Aika monia asioita voi ostaa osamaksulla ja voi ostaa niin, että se lasku tulee vasta myöhemmin. Niin sitten mä mietin sitä, että jos mun pitäisi maksaa se lasku tasan nyt, kun mä oon sitä ostamassa, niin miltä musta tuntuisi? Olisiko se mulle sen arvosta? Ja jos se tuntuu, että se olisi aika ikävää, että mä en haluaisi maksaa sitä laskua nyt, niin mä tiedän, että se tuntuu musta ihan samalta silloin tulevaisuudessa, seuraavassa kuussa tai sitten osamaksulla, kun mä vielä useassa erässä sit niin kun harmittelen sitä, että miten mun pitää maksaa tätä laskua. Todellisuudessa noin 30% suomalaisista käyttää kulutusluottoja. Ja Suomen Pankin mukaan heinäkuun lopussa kulutusluottoja oli suomalaisilla kotitalouksilla yhteensä 16,6 miljardia €. Tämä tarkoittaa about 5 000 € per jokainen aikuinen. Ihan mieletön summa. Tässä kohtaa kuvaan astuu Enifin. Jos sulla on luotto, mitä sä et voi maksaa kerralla pois, niin Enifin voi auttaa sua madaltaa sekä tämän luoton kokonais- että korkokustannuksia. Enifin ei tarjoa uusia lainoja, koska ne haluaa, että sä pääset sun lainoista eroon, mutta ne voi auttaa sua säästämään näissä korkokustannuksissa. Enifinin asiakkaat on säästänyt keskimäärin 238 € ja saanut niiden korkoja alennettua 51%. Miten tämä toimii? Lähetä Enifinille hakemus niiden sovelluksessa tai nettisivulla ottamalla kuva viimeisimmästä laskusta, jonka sä oot saanut sun luoton antajalta. Sit sä saat Enifinille tarjouksen, mutta vaan jos Enifin pystyy madaltaa korko- ja kokonaiskustannuksia. Jos sä oot Enifinin uusi asiakas, niin koodilla JALMAFI saat 20 € hyvitystä sun ensimmäisestä laskusta. Ja vielä yksi itsestäänselvä vinkki. Jos sä käytät nuuskaa tai jos sä tupakoit, niin se kannattaa lopettaa, ellet sä sitten haluu vähentää sitä sun pankkitilin saldoa tai sun elinvuosia tai sun elämänlaatua. Mutta sä tiedät varmaan itsekin, kuinka monta 100 tai 1 000 € tolla voi säästää vuodessa. Siinä oli mun rahanarvoiset vinkit tällä kertaa. Suosittelen kokeilemaan. Jos sun parasta säästövinkkiä ei mainittu tällä videolla, niin kommentoi se alas. Ja jos sut löytyy korkeakuluinen kulutusluotto, niin lataa Enifin-sovellus, lähetä sinne hakemus ja kato, saatko madallettua sitä korkoa. Todennäköisesti saat. Ja jos oot ensimmäistä kertaa käyttämässä tätä sovellusta uusi asiakas, niin muista käyttää JALMAFI-koodia ja saat sieltä 20 € hyvitystä. Käy tutustumassa myös tilaukset ja Budget Bootcamp-palveluihin. Ne on täysin ilmaisia, ei vaadi Enifinin jälleenrahoitusasiakkuutta. Kiitos, että katsoit videon. Me nähdään taas seuraavalla kerralla. Moi moi!